Tapahtunut aiemmin. Aika näyttää, mitä tuleva harjoituskausi pitää sisällään. On tutustuttava tarkemmin johtolankoihin. Don't let them see a hint of fear. Lines and dots, zoom in, zoom out. Open your window, let them hear you shout. Right on the poles, right on the street. Always remember the future is near. Cut some cords, scratch some scars. Put on your cape and jump from the car. Open your mouth, take a deep fast and don't stop at the edge. You can be anything you want. You can be everything you choose. Do not let it slip away. 'Cause if you never try it, you never Olen seurannut johtolankoja viime syksystä asti. Nyt lehdet ovat jälleen kellastumassa ja kausi 2021 on päättymässä. Jäljellä on enää kauden viimeinen kilpailu. Saavuttiin Norjaan, ollaan nyt Oslossa. Käveltiin vaan kohti vaihtoporttia, että lähtee lento tonne Bergeniin ja siellä tuli kyltti vastaan, että kaikki tommoset niinku suorat vaihdot on peruttu, että pitää kävellä eka pihalle ja tulla niinku uudestaan check-inistä sisään ja näistä turvatarjoituksista. Täällä on nyt tämmönen aika kohtuullinen jono. Boarding alkaa 10 minuutin päästä ja nyt on semmonen pieni kiire, mutta tässä oli tämmönen fast track. Kysyttiin henkilökunnalta, että pääsikö me millään käyttämään fast trackia, niin sanoin, että no, jos maksatte, niin pääsette. Tehdään kohta oma fast track tässä. Hirveä tilanne päällä ja sit saavutaan tähän portille ja täällä ei ole minkäänlainen tilanne päällä. Ihan suorastaan hämmentävän rauhallinen tunnelma täällä. Ja no, kerittiin ainakin. Bergen. Huomenna olisi kauden viimeinen kisa, 1500 metriä täällä Norjassa Bergenissä. Tultiin katsomaan huomista kisa-areenaa ja tää on kyllä jotenkin hieno kenttä. Tänään ohjelmassa muutama avausveto tossa, niin sitten ollaan valmiita kauden päätökseen. Tässä nyt kausi on ollut aika pitkä, mutta minkä takia tänne halusi kuitenkin lähteä tänne vielä kisareissulle tässä vaiheessa syksyä on se, että jos nyt täällä pystyisi juoksemaan vielä hyvän ajan, niin se olisi niin kuin kaikki pois ensi keväältä, koska sitten niin kuin kun ensi kesällä sitten kun on arvokisoja tulossa, niin sinne kun haetaan niitä ranking-pisteitä, niin siinä on niin kuin 5 parasta juoksua, niin niistä pisteet niin kuin vaikuttaa siihen, että mihin rankin paikalle siinä pääsee, niin sitten nyt kun se on jo tuloksenteko aika on jo auki, niin nyt jos täällä pystyy juoksemaan jo hyvän ajan, että se niin kuin kuuluu niihin 5 parhaaseen, niin sitten ei tarvii ensi keväänä sitä lähteä sitten jahtaamaan.
Anders Bjørdal som prøver å komme. Nei, det er ikke det. Det er Jonas Rinne fra Finland som ser ut til å stikke av med seieren. This is my first time in Bergen, so it was really nice to see, and the track is really beautiful. Is it the end of season for you as well, or? Yeah, this is the end of season. It's been a long one. It's good to rest now for a little bit and then go for the new training season. Thank you very much, Jonas Rinne. Voitto tuli, palkinnoksi sain lohta. Katsotaan, kun täällä nyt kisojen kovin stara on alkamassa juoksemaan. Joo, tuli sitten vielä doping-testikin tohon vielä päälle, mutta siis 2 kierroksen jälkeen meillä lähti vauhti silleen putoamaan ja itekin sen silleen vaikka huomasi, niin ei kuitenkaan tuntunut mitenkään ihan hirveän hyvältä, että tuntui ehkä vähän siltä, että haluaa vähän säästellä voimia siihen viimeiselle kierrokselle ja pettynyt on kyllä tohon aikaan, että tänään oli tämmönen kisa, ei siinä niinku muutkin palkintopalille tulleet, niin mitä niiden kanssa juttelin, niin oli silleen, että ei niinku tuntunut ollenkaan hyvältä. Että jotenkin se on aina jännä, että silloin kun tulee hyvä kisa, niin se on melkein aina kaikille sama, että silloin melkein kaikki siinä kisassa juoksee kanssa hyvän kisan ja silloin kun tulee huono kisa, niin sitten se on silleen, että muillakin on huono kisa. Mutta tässä se nyt oli kauden viimeinen kisa. Kivahan se on lopettaa kausi tommoseen voittoon. Hey, I got as a prize this salmon. I was thinking if you have any fridge where I could keep it. You're not the only one. Oh, not the only one. Just pick it up in the morning. Thank you. Tässä on nyt aika pitkä vaihto täällä Oslossa ennen kuin päästään Helsinkiin. Ja se vähän huolettaa ton lohen puolesta, että miten se tämän matkan säilyy kotiin asti. Niin jonkun puodin tonne jääkaappiin sujautettiin, niin jos se siellä säilyisi. Jos se sieltä nyt tässä vaihdon aikana häviää, niin se on sitten sen rieskä, kuka se sieltä ottaa. Tämän kauden kilpailut alkoi tuttuun tapaan hallikaudella. Halli SM onnistui molemmilla päämatkoilla, mutta tärkeimpänä hallikaudella oli toi Halli EM-kisat, johon mä pääsin nyt ekaa kertaa sitten kilpailemaan. Ja vaikka mun oma juoksu ei siinä riittänytkään finaaliin, niin oma ennätys kuitenkin parani niin reilusti, että se oli niin onnistunut se Halli EM-juoksu, että siitä tulleiden ranking-pisteiden myötä alettiinkin laskemaan silleen, että siihen asti niin kuin kaukaiselta tuntunut olympiahaave alkoi tuntumaan siltä, että vitsi, tässähän voisi oikeastikin päästä olympialaisiin. Ja sen takia sitten lähdettiinkin rakentamaan sitten tulevaa kesää silleen, että valittiin se 1 500 vähän niin kuin kesän päämatkaksi, jolla lähdettiin sitten jahtaamaan niitä ranking-pisteitä, että sais sen paikan olympialaisista. No, tänä kesänä se nyt ei sitten sinne riittänyt, mutta Jyväskylässä oli tosi onnistunut 3:38.56 tuli sieltä tämän kesän ennätyslukemat. Ja semmonen perustaso nousi muutenkin silleen, että mä juoksin monta kertaa 3:40, mikä on niin kuin selkeä parannus viime kesään nähden. Ja sitten 800 metriä tuli tosiaan juostua tänä kesänä vähemmän, mutta se sitten kulki senkin edestä, että heti alkukaudesta Paavonurmin Gamesissa mä juoksin 800 metrillä ison ennätysparannuksen ja sitten mä pystyin vielä uudestaan parantamaan ennätystä Lahdessa just sen verran, että tää kausi päätetään nyt 1:45 miehenä ja se tuntuu aika hurjalta. Kalevan kisoissa mä sain säilytettyä mun 1500 metrin ja 800 metrin mestaruudet ja toki niin kuin tähän kauteen mahtui silleen pettymyksiäkin, mutta kaiken kaikkiaan tää on ollut kyllä mun paras kausi ja tää on niin kuin ollut semmonen jotenkin tuntunut, että on noussut silleen uudelle tasolle ja tää antaa niin kuin tosi paljon lisää paloa tuohon harjoitteluun, kun alkaa tuo seuraava harjoituskausi. Mutta nyt tässä on myös sen verran pitkä kausi ollut, että nyt tässä on myös ihan hyvä ottaa vähän lomaa ja pikkusen ottaa ajatuksia irti urheilusta tässä välissä. Mutta joo, kiitoksia vaan teille katsojillekin tästä kaudesta. On ollut tosi mukava tehdä näitä vlogeja tässä ja mä pistän tohon linkin soittolistaan, missä on sitten tää koko tämän kauden vlogit sitten. Ja kiitoksia yhteistyökumppaneille, videolle tykkäys ja kanavatilaukseen ja nähdään ensi kaudella sitten. Oh no, joku on ottanut mun lohen. Hi. Sorry,
when you opened the store, I had put my salmon in the fridge. Did you happen to see it? Okay, thank you. Piti mennä selittelemään, että minkä takia niiden jääkaapissa oli kilo lohta, mutta antoivat takaisin ja sain tämmösen pussinkin ja lohi on pysynyt kylmänä. Awesome, thank you. Sattuisiko teillä olemaan jääkaapissa tilaa? Hyvä, kiitos paljon, mahtavaa. Mites täällä lohi jakselee? Hyvä, kiitoksia. No niin, lohi selvisi kylmänä kotiin. Cruise-kausi oli iso askel eteenpäin. Eteenpäin kohti seuraavaa suurta matkaa. Matkaa, joka alkaa ensi kaudella.